Ja
Mitaleita. Siis voittajalle. Oi joo, oli vähän raskaspäivä. Olen pahoillani, mutta täällä... Nyt tämä aloitetaan nyt mestarista. Tämä siis jää sinulle olemaan. Ja siis myös tämä. Se pitää sitten palauttaa ensi vuoden kilpailun aikana.
Tämä on Ragnarin pysyvä omaisuutta. Ja B-ryhmän sankari. Noin. M, A ja B, niin voitteet, mitallistit, kuva. Hermaa saatu tulla. Aivan jää.